Olkaa hyvä. On paljon onnea. Mä rakastan sua. Mitkäs noi? Aina. Mä oon hankkinut tällaiset onnen okulaarit. Ja katso nyt. Kevon Nopsanella yllätti. No sitä tammaa ei kovin moni veikannut voittaa. No kyllä se aurinko paistaa risukasaakin. Siltä vaikuttaa. Meidän täytyy ruveta käymään täällä useammin. No mun pitää ruveta veikkaamaan sun kanssa kimpassa, jos voitot on tollassa. No paljon sä sitten yleensä oot voittanut? Seppo hei. Mä panostan aika maltillisesti. Pitkältihän kysymys on tästä atmosfääristä. Kyllä tällainen rahatukko nostaa tunnelman kattoon se. No paljon sinä sitä on? 5 tonnia. Onneksi olkoon. Kokenut veikkaaja, joka ei kovin usein tommosiin potteihin törmää. No Seppo, hei, tää nyt oli pelkkää moukan tuuria. No enkä. No niin, Seppo. Ole hyvä, minä tarjoan. Jaa, kiitosta vaan. Mä en tiennytkään, että täällä voi voittaa tällaisia summia. Toimilla juoksevat koneet, mitä hattutemppuja tekee. Mutta nyt teki. Oli se hyvä, että toit mut tänne, vaikka mä hangoittelinkin vastaan. Hei, otetaan. Lähdölle ja maaliin tulolle. Siis Seppo, ajattele. 5 eurolla. 5 tonnia. Ja nyt me lyödään rahoiksi. Koska on seuraava lähtö? Muutaman 10 vuoden kokemuksen perusteella voin sanoa, että parempi lopettaa, kun on Seppo, hei. Haluut sä turpaas? Toistamaan tätä temppua. Mä tarkoitin vaan, että ne voittorahat voi kadota sieltä lompakosta ihan yhtä nopeasti, kun ne sinne tulikin. Sun kannattaa... Musta mies! Ja siitä, kun sun onnes on kääntynyt. Niinpä. Ehkä se tosiaan nyt on lopultakin mun vuoro. Hei, otetaan sille. Onnelle! Kauniille naiselle ja tässä sämpylä ja Nopsan, joka ei koskaan laukkaile. Ne kukat ei ole oikeeta, mä löysin ne huoltamon kukkavaasista ja te olette aivan ihastuttavaa. Ja te olette hieman humalassa. Aivan, mutta minä en enää hetkeäkään pystynyt olemaan ilman teidän kasvojenne kaudella. Tuu nyt peremmälle oven edestä nöykkäämästä. Joo. Seuraavalla kerralla kyllä voisi tulla selvintään. Tänne. Aivan. Mutta vaikka mä nyt onkin pikkasen maistissa, niin mä tarkoitan joka sanaa, mitä mä sanon. Aivan varmasti. Mä uskon sen. Ups. Mä menen tekemään sulle jotain syötävää. Teidän aamulla on niin paha kohmelu. Siinä on sulle toi heppa. Voi helvetti! Velkoja! Nopsanella. Juokse sinä Nopsanella, taivas on niin tumma ja kotia on pitkä.